Ja Mineissä seuraavana lähtövuoroon 12. ASTn Eeva Penski Jatsilla valmistautuu 13, 14 ja 15. Ja maksiradolle lähdössä 528 Border Collie Set ja Marjukka Heli Ylöjärven jälkeen valmistautuvat 529, 530, 531. Ja Mineissä Päivi ja Tsili Savon tassuista tekivät loistavan nollatuloksen -3,19 ja menivät sillä kirkkaasti tässä vaiheessa Mini ja Pärkkä. Muutama läheltä piti tilanteen jälkeen.